Potek-webinaarisarjan kahdeksanteen osaan. Täällä taas tuttuun tapaan Tarmo Toikkonen ja Ville Oksanen. Hei kaikille. Ja aiheena tänään on sitten oman sisällön julkaiseminen avoimella lisenssillä. Eli kun edellisessä webinaariosassa katsottiin sitä, että mitenkäs muiden julkaisemaa sisältöä voi hyödyntää, mitä ne ehdot tarkoittaa hyödyntäjän näkökulmasta, että mitä näillä teoksilla saa tehdä, niin nyt katsotaan sitten täältä julkaisijan puolelta asiaa, eli miten nämä lisenssit sillä puolella näyttäytyy ja mitä tulisi huomioida, kun harkitsee, että mitä aikoo näillä, mikä olisi omaan tarkoitukseen sopivin lisenssi. Eli tällä lähdetään, tähän teemaan lähdetään. Ja alkuun nopea kertoa tästä CC-kuviosta siltä varalta, että joku ei ole näitä aikaisempia webinaarijaksoja katsonut. Eli peruskuviohan on se, että kun puhutaan teoksista ja tekijänoikeudesta, niin tekijällä on nämä yksinoikeudet, joita muut eivät saa tehdä. Eli teosta saa muuten kyllä hyödyntää, mutta sitä ei saa ilman lupaa siis kopioida, muunnella, levittää fyysisenä kappaleena, välittää internetissä tai intranetissä tai esittää julkisissa tilaisuuksissa. Eli ne on ne tekijän yksinoikeudet, niihin tarvitaan joku lupa. Opetuksessa on tiettyjä erityislupia ja sitten on tietysti tämmöisiä jokamiehen oikeuksiakin, joita käytiin kakkososassa lävitse, webinaarisarjan kakkososassa, eli esimerkiksi sitaatti- ja yksityiskäyttöoikeuksia. Mutta että peruskuvia on tämä tässä. Ja nyt sitten avoin lisenssi yhä useammin tarkoittaa nimenomaan Creative Commons lisenssijärjestelmään kuuluvia lisenssejä. Eli sinänsä muitakin avoimia lisenssijärjestelmiä kyllä on, mutta tämä Creative Commons on se netin sisällön käytännön standardiksi muodostunut. Eli CC-lisenssoitu aineisto löytyy siis satoja miljoonia kappaleita verkosta. Että ne muut lisenssijärjestelmät ovat aika marginaalisia siihen verrattuna, mutta jossain tilanteessa tietenkin voi olla hyvinkin osuvia tiettyihin erikoistarpeisiin. Ja perussanastokuntoon taas, eli lisenssi tarkoittaa sitä, että tekijä on antanut jonkinnäköisiä käyttölupia muille ihmisille, tietyille ihmisille tai kaikille ihmisille, jotka siis poikkeaa siitä, mitä tekijänoikeuslaki normaalisti oikeuksia antaisi. Ja avoin lisenssi nimenomaan antaa lisää oikeuksia, eikä ota niitä pois. Voi olla myöskin suljettuja lisenssiä tyypillisesti, kun ostaa tietokoneohjelmiston, niin siellä pitää hyväksyä jonkinnäköinen käyttöehtopaketti, joka on aika pitkä teksti ja vaikea lukunen, ja siinä tyypillisesti rajoitetaan juurikin niitä oikeuksia, mitä niin kuin muuten olisi. Eli tavallaan vapaaehtoisesti suostutaan, että hyvä, en esimerkiksi yksityiskäytön piirissä kopioi tätä ohjelmistoa. Eli tämä lisenssin hyväksyminen rajoittaa niitä yksityishenkilön omia oikeuksia. Mutta avoin lisenssi tyypillisesti antaa lisäoikeuksia. Tosiaan näissä tietokoneohjelmien euloissa voidaan rajoittaa hyvin laajasti kaikkia asioita. Eli tämä on sanottuna tavallaan tuosta se peilikuva-ilmiö, eli avoimissa lisenssissä nimenomaan annetaan oikeuksia ja sitten näissä kaupallisissa lisenssissä otetaan pois oikeuksia. Joo, ja todetaan vielä sekin, että tämmöistä, eli suljettu lisenssi, se on niin kuin tyypillisesti, se on pakko hyväksyä, että pääsee sen, vaikkapa sen ohjelmiston ylipäänsä asentamaan. Kun taas avoimen lisenssin hyväksyminen on täysin vapaaehtoista, eli jos joku julkaisija tuputtaa CC-lisenssiä tai muuta avointa lisenssiä, niin ei sitä ole pakko hyväksyä, jos ne ehdot tuntuu kohtuuttomilta. Silloin se tarkoittaa, että tämä lisenssi ei ole voimassa ja sitten ei ole myöskään saanut mitään niistä lisäoikeuksista, mitä se lisenssi olisi tarjonnut. Eli sitten on vaan toimittava sen puitteissa, mitä tekijänoikeuslaki sanoo. Eli sillä tavalla se on hyvä muistaa, että tämä on vapaaehtoista myöskin sieltä niin kuin teoksen hyödyntäjän näkökulmasta. Mutta yleensä ottaen se ei kauheasti syytä olla hyväksymättä sitä lisenssiä, koska se nimenomaan antaa lisää toimintamahdollisuuksia.
Ja Creative Commons tosiaan on se lisenssijärjestelmä, jota tässä tarkastellaan, joka nyt on se, mitä useimmissa tilanteissa kannattaa käyttää. Ja sehän tarkoittaa siis sitten sitä, se avoin sisältö, eli se on sisältö, jossa on tämmöinen CC-lisenssi mukana, niin kaikkia CC-sisältöä ja CC-lisenssoitua aineistoa saa kopioida eri muodossa, digitaalisesti paperin muodossa, saa levittää fyysisinä kappaleina, saa esittää julkisessa tilaisuudessa, musiikin saa pistää soimaan, kuvia saa videotykillä esittää, videota saa pistää pyörimään ja saa välittää, eli laittaa nettiin oppimisalustalle mihin tahansa välityspaikalle, mistä nyt muut pääsee siihen teosen käsiksi. Ja sitten lisenssistä riippuen siinä voi olla mukana myös muuntelo-oikeus ja myöskin oikeus kaupallisesti kopioida, levittää, välittää ja esittää näitä teoksia. Eli se on se peruskuvio. Ja edellisessä webinaarissa tosiaan käytiin lävitse hyödyntäjän näkökulmasta, että että minkä näköiset lisenssi- ja yhdistelmät nyt tuo mitäkin oikeuksia. Mutta nyt sitten katsotaan sitten julkaisijan näkökulmasta. Eli tässä tällainen vuokaavia, jossa on nämä kysymykset, mitä julkaisijan tai tekijän tulisi siinä miettiä. Tämä vuokaavio on täällä opettajan tekijänoikeusoppaassakin julkaistu, nyt muistaisin, että millä sivulla. On eri muodossa kuitenkin, mutta siellä se on. Katsotaan. Sivulla 118, siellä se on tämmöiset pystyformaatissa siellä, kun se paremmin sopisi. Näin, että tämä on niin kuin verkkoversio. Mutta joo, siellä alun perin julkaistuna. Tässä on nämä kysymykset, mitkä tulisi julkaisijan käydä mielessään lävitse ennen kuin, ja siitä sitten päätyy jonkinnäköiseen lisenssiratkaisuun. Eli ensimmäinen kysymys on se, että sallitko ylipäänsä sen, että muut voivat yksityiskäytön piirissä sun teosta hyödyntää. Yksityiskäytön on sitä, että he saa sen kopioida omaan yksityiskäyttöönsä, laittaa printata vaikka ja laittaa huoneen seinälle tai muunnella miten vaan ja antaa parille kaverillekin. Tämä on siis lain sallima oikeus. Jos edes tällaista ei saa tapahtua, niin sitten ratkaisu on se, että sitä kyseistä teosta ei sitten laita nettiin laisinkaan tai laitetaan salasanan taakse tai jotain tällaista, koska yksityiskäyttöä ei käytännössä voi mitenkään poiskaan ihmisiltä ottaa. Eli jos ihmisillä on pääsy johonkin teokseen, niin heillä on se yksityiskäyttöoikeus siinä käytännössä. Sitä ehkä voisi yrittää, kyllähän voisi yrittää jonkinnäköisen niin kuin suljetun lisenssin avulla, että ennen kuin pääsee sisältöön käsiksi, niin hyväksyy tiukan käyttöehto klausuulin, jossa sitten kielletään kaiken näköistä, niin semmoisella voisi yrittää tällaista estää, mutta käytännössä aika iso juttu, aika hankala ja vähän epäselvä, että onko se oikeasti edes mahdollista tehdä. Oikeastaan varmaan paras keino olisi just käyttää jotain tällaista kopiosuojajärjestelmää tällöin, eli tekijänoikeuslaissahan kielletään tällä hetkellä niin tällaisten DRM-järjestelmien osalta myös yksityisten kopioiden tekeminen tietyillä edellytyksillä, että tämä voisi olla tietysti yksi vaihtoehto kanssa. Joo, aivan. Mutta peruskuvio on se, että jos on jotain aineistoa, jonka haluat pitää salassa, niin älä laita sitä nettiin. Yleinen sinänsä se kuvio. Et siinä vaiheessa, kun se nettiin menee julkisesti, niin olet siinä vaiheessa antanut ainakin yksityiskäyttöoikeudet ihmisille. Okei. Seuraava kysymys on sitten se, että saako muut ihmiset jakaa sitä sinun sisältöäsi eteenpäin. Eli saako he ottaa sitä kopion ja laittaa vaikka omaan blogiinsa tai Facebookissa jakaa, tai missä nyt sitten jakaa vaikka, tai pistää paperilla eteenpäin, tai mikä se onkaan sähköpostiliitetiedosto, näitä jakamistapoja tietysti monia. Jos tällainen kuulostaa tosi hankalalta, niin sitten ei kannata avoimiin lisensseihin mennä laisinkaan. Eli sitten vaan normaali tekijänoikeuden alainen julkaisu. Tarkoittaa siis sitä, että laitetaan se vaan nettiin. Minkäännäköistä copyright-merkintää ei sinänsä mikään niin kuin laki vaadi, eli tekijänoikeus on automaattisesti olemassa. Eli siellä ei tarvitse lukea copyright 2011 Matti Meikäläinen, joskaan ei se nyt haittaakaan, että se siellä on. Siinähän sitten kun kaikki ymmärtää, että siinä, että kuka on tekijä ja milloin tämä on julkaistu tämä aineisto, mutta sillä ei sinänsä ole mitään lakiteknistä merkitystä. Eli laitetaan verkkoon ja asia oli sillä selvä.
ihmisillä on sitten yksityiskäyttöoikeus ja sitten se, että he nyt jakelee jotain kuvaa niin kuin semmoisena miniatyyri- tai kuvaken muodossa jossain Facebookissa on sitten tekijänoikeudellisesti epämääräistä, niin kuin se nykyäänkin on, ja ei sitten ehkä sen enempää. Mutta niin, käytännössä tämä vuosiluku ei ole kovin merkittävä siinä mielessä, että jos laskee, että tästä 70 vuotta omasta kuolemasta, niin sillä alkaisi olla merkitystä, mikä on tämä normaali tekijänoikeuden kesto verkkoympäristössä, niin tosiaan todennäköisesti niin ehtii muutaman kertaan formatit ja jakelutavat muuttua tässä näin sitten seuraavan 100 vuoden aikana. Voisi kuvitella, joo. Niin aivan. Joo, lähinnä se on ehkä informatiivinen juurikin, että jos varmaan nyt sieltä niin kuin, siellä voi olla kiinnostava niin kuin ihmisten tietää, että milloin tämä on verkkoon pullahtanut. Koska se, että jos nyt joku vaikkapa tekijänoikeuksiin liittyvä hauska webinaari, että onko se nyt tullut verkkoon vuonna 2011 vai 2001, niin sillä voi olla vähän merkitystä sen, kun arvioidaan sen tietojen relevantin ajantasaisuutta. Joo, mutta jos nyt sitä sun tekemää tuotosta, on se nyt sitten oppimateriaalia tai blogikirjoitus tai valokuvia tai musiikkia tai ihan mitä nyt vaan oletkaan tuottamassa, ja siis nyt jos niin kuin miettii opetuskontekstissa, niin siis tätä samaa ajattelukuviota voi käyttää sekä opettaja että myöskin opiskelijat. Eli siis opiskelija voi samalla tavalla arvioida, että haluaako hän jotain tuotoksia niin julkaista avoimesti. Niin. Niin jos nyt se edelleen jakaminen kuulostaa ihan ok ratkaisulta, että näin ihmiset saa tehdä, niin sitten me päästään valitsemaan tätä avointa lisenssiä. Ja sieltä nyt ensimmäisenä tulee tämä. Eli täällä on nämä 4 ehtoa, nämä käytiin siinä edellisessä webinaarissa tarkemmin lävitse. Mutta nämä 4 ehtoa täällä sitten mahdollisesti tulee mukaan. Ja ensimmäisenä tulee tämä Creative Commons by Attribution, eli nimi mainittava ehto. Se tulee aina mukaan. Eli tarkoittaa, että jos ja kun ihmiset sitten jakelee sitä sun teosta eri muodoissa eteenpäin, niin sinun nimesi tulee aina siellä kulkea mukana. Eli sun nimeä sieltä ei voi pois ottaa. Jos se nimetetään pois, niin silloin on toimittu tämän CC-lisenssin vastaisesti, ja silloin tämä teoksen välittäminen tai muu levittäminen on sitten tekijänoikeusrikkomus tai rikos riippuen tilanteesta. Eli se nimi tulee siellä kulkea. Eli siihen voi niin luottaa, että jos ja kun muut sitten sitä sun teosta kuljettaa eteenpäin, niin siellä se tekijän nimi täytyy olla mukana. Tavoin tietysti tekijänoikeuslaissa edellyttää jo lähtökohtaisesti samaa, eli se mitä tämä tuo lisää on nimenomaan, että tämä lisenssi tavallaan kumoutuu siinä vaiheessa, jos tätä nimeä ei mainita, eli ne oikeudet poistuu. Eli muuten joka tapauksessa se, että levitään teosta, niin sillä, että sieltä poistetaan tekijän informaatiot, niin se on itsessään jo automaattisesti tekijänoikeusrikkomus. Jep, aivan. Suomen laissa ainakin. Okei, sitten vähän niin kuin ruvetaan miettimään sitä, että mitä sillä, että sen lisäksi sitä teosta saa jakaa edelleen, niin mitäs muuta sillä saa tehdä. Ja nyt se okay, kysymys sitten, ja no niin, tuolta tuli Markolta hyvä kysymys, eli miten se nimi mainitaan, eli mikä on hyvä, sinänsä hyvä kysymys. Jos tekijä on jollain tavalla erikseen niin ilmaissut, että hän haluaa tulla mainituksi tietyllä nimimerkillä, tietyllä tavalla, niin sitten sitä toivetta tulee noudattaa. Mutta jos ei ole erikseen mitään sanottu, niin sitten otetaan se nimi, jolla hän nyt siinä sen teoksen yhteydessä esiintyy. Esimerkiksi Flickr-kuvajakelupalvelussa joillain ihmisillä on käyttäjänimen lisäksi myöskin koko nimi näkyvissä. Se nyt on vähän niin ja näin, että kumpi silloin, ehkä se koko nimi on relevantin, parempi silloin mainita. Mutta että jos ei sitä ole, niin se käyttäjänimi on ihan toimiva kanssa. Eli sinänsähän siis se tekijä saa niin kuin esiintyä nimimerkillä tai taiteilijanimeen, eli oikea nimeä ei sinänsä tarvitse niin kuin mainita. Se nimi, minkä se tekijä niin kuin selvemmin tuo esiin, että millä nimellä hän haluaa tulla tunnetuksi. Sitä nimeä käytetään. Joo, okei. Okay. Mutta nyt siis se kysymys sitten kaupallisesta käytöstä. Eli
sallitaanko se, että teos, no oleellisesti tarkoittaa, että näitä teoskappaleita voisi joku muu lähteä myymään. Eli jos te olette tehnyt vaikka, julkaisu vaikka valokuvia, niin saisiko joku muu vaikka tehdä niistä postikortteja tai kuvakirjan ja myydä sitä kuvakirjaa sitten akateemisessa kirjakaupassa 100 € kappaleen hintaan. Siten tietenkin, että sinun nimesi siellä näkyy joka kuvan yhteydessä, jotka sinä olet ottanut. Eli se on tietysti sun nimi sitten siinä tietenkin kulkee mukana, mutta että rahat menee jollekulle muulle taholle. Jos tämmöinen kaupallinen käyttö ei kuulosta kivalta, niin sitten napataan tuo NC-ehto, mikä se tietenkin tuonne logon taikka piiloon, NC non-commercial, epäkaupallinen, eli kielletään teoksen kaupallinen kopiointi, levitys, välitys ja esitys. Samalla sitten kestää sitten vaikkapa maksullisessa koulutuksessa esittämisen ja sekin on sitten epäselvä, että jos vaikka opetusmonisteista pyydetään opiskelijoilta kulut kattavaa korvausta, niin onko se nyt sitten kaupallista käyttöä vai ei. Ehkä se ei ole, mutta juurikin tätä käytin tuossa edellisessä webinaarissa kanssa aika paljon läpi, että epäkaupallinen ehto on aika ongelmallinen, kun se ei ole aina selvää, että mikä on kaupallista ja mikä ei. Ja no ammattikorkeakoulut on hyvä esimerkki sille, että niin se tapahtuu sekä epäkaupallista että kaupallista koulutustoimintaa. Eli se tutkinto-opetus on epäkaupallista, mutta sitten AMK tyypillisesti tarjoaa yrityksille erinäköisiä koulutuspalveluita. Ne nyt sitten menee kaupallisen toiminnan puolelle. Ja sitten tarkoittaa, että tämmöinen NC-ehdolla varustettu sisältö, niin sellaista ei sitten siinä toiminnassa voi näkyä. Eli se on hyvä tiedostaa, että tuo NC tulee rajaamaan sitä yleisöä, joka sinun teostasi mahdollisesti voisi hyödyntää, eli vähentää myöskin sen sun teoksen näkyvyyttä ja vaikuttavuutta maailmassa. Joo, no joka tapauksessa oli se kaupallisen käytön kanssa miten vaan, niin sieltä sitten joko tulee tuo ehto tai ei, ja sitten jatketaan eteenpäin tätä miettimistä. Eli seuraava kysymys on sitten se, että no se joka tapauksessahan teosta saa niin kuin yksityiskäytön piirissä muunnella, että sitä ei voi estää, mutta että saako muunneltuja versioita tästä sinun teoksesta sitten jakaa eteenpäin tai tuoda julkisuuteen noin yleensä. Eli niin, no muuntelu tarkoittaa vaikka sitä, että kuvaa voi rajata, sitä voi yhdistää toiseen kuvaan tai muuhun materiaaliin, tai osia siitä voi ottaa, tekstistä voi ottaa paloja, teksti voi kääntää eri kielelle, muulla tavalla sovittaa, yhdistää muuhun opetusmateriaaliin, musiikkia voi sitten remixata, samplata eri tavoin, yhdistää muuhun musiikkiin, käyttää videossa taustamusiikkina niin päin pois. Eli näitä muuntelutapoja on monia. Eli onko tämä kaikki sallittua vai ei? No jos muuntelu ei ole sallittua, niin täältä sitten napataan tämä ND-ehto, no derivatives, ei johdannaisia, joka siis sanoo, että muuten saa tätä teosta sitten levittää ja jaella ja kopioida ja välittää ja esittää, mutta ei saa muunnella, eli pitää samassa muodossa koko ajan pitää. Ja siellä sitten päästäänkin tänne niin kuin luokaavion loppuun sitten tuossa tapauksessa, että sitten sieltä tuli joko by ND tai sitten by NC ND yhdistelmä tulos. Mutta joo, yleensä ottaen silloin ainakin kun puhutaan avoimesta sisällöstä, niin yleensä siinä kyllä ymmärretään, että siihen kuuluu jonkinnäköiset muunteluoikeudetkin, se vähän niin kuin kuuluu tähän avoimuuden henkeen. Eli jos sitten sallitaan muuntelu, niin sitten on vielä yksi kysymys kysyttävänä ja vastattavana. Eli se, että kun sitten muut sitä sinun teostasi muuntelevat ja haluavat jakaa sitä tai julkaista sen jossain paikassa, niin tuleeko heidän julkaista tämä oma muunneltu versionsa samalla lisenssillä vai ei? Ja vaaditaanko sama lisenssi käyttöön? Jos vaaditaan, niin sitten lisätään tämä viimeinen näistä ehdoista, SA-ehto, share alike, jaa samoin.
joka sanoo, että teosta saa muunnella, mutta muunnelmatta julkaistava samalla lisenssillä. Ja tämähän tietenkin sitten käytännössä tarkoittaa sen, että jos itse julkaisee jonkin aineiston, niin muut sitten sitä muuntelee ja parantelee, niin nämä parantelut on sitten samalla avoimella lisenssillä jaossa, joten itsekin pystyy hyödyntämään niitä versioita, mitä muut ovat tehneet. Joo, siinä se oikeastaan on, ja jos ei sitä samaa lisenssiä vaadita, niin sitten SA-ehtoa painetaan mukaan, ja sieltä se tulee varsin vapaa lisenssi sitten lopputuloksena. Joo, tässä sitten jälkikäteen ne, jotka tallenta seurannut tuossa linkissä, josta linkkiä voit klikata käytännössä, en tiedä miten se asiakas onnistuu, niin siellä on linkki tämmöiseen Resillä tehtyyn, jos nyt on sitten opiskelumateriaaliin, jossa voi kivasti zoomailla vähän siellä katsella, että käydä läpi sitä samaa ajattelukuviota vähän ehkä perusteellisemminkin. Mutta tämä on ajattelukuvio, joka pitäisi käydä lävitse. Eli ensinnäkin, että kannattaako laittaa nettiin lainkaan, ja onko se sitten suljettu aineisto, vai lähdetäänkö miettimään avointa lisenssiä. Mitä tehdään? Onko se kaupallinen käyttö? Ok. Saako muunnella? Ei. Joo. Ja jos saa, niin halutaanko pitää huolta, että tulevat parannetut versiot on myöskin avoimesti jaossa verkossa. Eli se on niin kuin se kuvio. Ja sieltä sitten syntyy ne 6 eri lisenssiä, joita tuossa edellisessäkin webinaariosassa käytiin jo lävitse, mutta että oleellisestihan tässä nyt on, täällä on se kaikkein avoimin lisenssi, joka sanoo, että kun on tekijä mainittu, niin mitä tahansa muuta saa teoksella tehdä. Saa muunnella ja yhdistellä ja kopioida ja levittää ja myydä ja näin päin. Ja tämä lisenssi sanoo, että muuten sama, mutta muunnelmat julkaistava samalla lisenssillä, eli tällä CC BY SA-lisenssi. Ja vielä rajallisempi versio, joka sanoo, että muuten saa tehdä mitä vaan, mutta muunnella ei saa. Eli samannäköisenä kuin myy, niin oikein hyvä. Ja sitten tässä oikealla puolella on samat lisenssit NC-versioon, eli niissä on muuten samat ehdot, mutta siinä on tuo NC välissä. Eli sama juttu kuin vasemmalla, aina vastaava oikealla, paitsi kielletään se kaupallisessa tarkoituksessa kopiointi, esitys, levitys, välitys. Ja oikeastaan jos nyt miettii sitten opetuskäyttöä, että mihin mikäkin lisenssi sopii hyvin, niin todetaan, että ND-ehto on hiukka hankala. Jos miettii, että on oppimateriaali, joka on tehty ND-ehdolla, niin se tarkoittaa, että kukaan muu ei saa päivittää tai parantaa sitä. Ainoa henkilö, joka sitä voi niin kuin vanhentaa tätä tietoa siellä niin kuin korjata, on se tekijä itse. Eli tämä ei tämmöiselle niin kuin useimmissa tilanteissa oppimateriaaleilla ole kauhean hyvä ratkaisu, koska oppimateriaali olisi hyvä pystyä päivittämään. Eli tätä NDtä en välttämättä kauheasti lähtisi niin kuin opetustarkoituksessa laajasti niin kuin tuottamaan tällaista aineistoa. NC, eli koko tämä oikea sarake, niin NC, että vähän jo tuossa käsiteltiin, että siinä on ne omat hankaluutensa juuri siinä, että mikä nyt on kaupallista. Ja välillä esimerkiksi ammattikorkeakoulussa voi niin kuin sama opettaja niin kuin vuorotellen olla tekemisissä kaupallisen ja epäkaupallisen opetuksen kanssa, joten tämmöinen niin kuin NC-aineisto on tämmöiselle opettajalle aika hankalaa, koska hän ei voi sitä NC-aineistoa hyödyntää sitten osassa niin kuin osassa työstään lainkaan. Eli siinä on... No tuosta hän tietysti voi omaa materiaaliahan voi aina hyödyntää. Eli siltä osassa ei muodosta niin kuin tälle henkilölle ongelmaa. Joo, ihan hyvä tarkennus. Eli siis se, että julkaisee CC-lisenssillä, niin sehän ei tokikaan... On tällainen NC-ehto mukana, niin että henkilö voi sitten itse antaa enemmän oikeuksia näin sinne. Joo, juurikin niin. Eli siis tekijä itsehän ei rajoita omia oikeuksia mitenkään siten, että hän laittaa CC-lisenssin johonkin teokseensa. Eli se on nimenomaan CC-lisenssi kertomaan, mitä muut maailman ihmiset saa tällä teoksella tehdä. Ja
tekijällä itsellään on edelleen kaikki oikeutensa rajoittamattomana. Eli tekijä itse voi tehdä mitä vaan haluaa tällä. Mutta käytännössä tämä ongelma tulee nopeasti siinä vastaan, että jos tehdään yhteistyötä, että jos on kaksi tai useampaa opettajaa yhdessä tuottaa jotain aineistoa ja sitten on sovittu, että tehdään se vaikka tällä lisenssillä, niin sitten jos jonkun näistä opettajista pitäisi tätä aineistoa hyödyntää maksullisessa koulutuksessa, niin sepä ei onnistukaan. Tähän täytyy saada lupa jokaiselta muulta siihen aineiston tekemiseen osallistuneelta. Jos yksikin sanoo, että ei onnistu, niin sitten ei onnistu. Ja sitten jos ajattelee, että jos aineistoa tuotetaan vähän julkisemmin jossain digissä ja siellä voi olla kaikennäköisiä täysin tuntemattomia tahoja kontribuoimassa, niin silloin se luvan kysyminen on käytännössä lähes, ellei täysin mahdotonta. Niin siinä mielessä tuo NC on vähän niin kuin hankala ehto. Itse en sitä kauheasti suosittelisi, mutta että toisaalta jotkut on sitä mieltä, että se ei ole mitenkään itsepääsemättömän hankalaa. Käytännössä sitten nämä ylärivin lisenssit, joissa ei ole minkäännäköisiä rajoituksia muuntelujen osalta, niin niissä on ehkä se ongelma, että ne on vähän ehkä opetuskäyttö vähän liiankin avoimia. Eli se, että jos nyt julkaisisin jotain oppimateriaalia vaikka tällä lisenssillä, niin Ville voisi sen siitä ottaa, kopioida, ja tehdä siitä oppikirjan. Tehdä vaikka oppikirjan muuntelematta tai ilmankin, mutta sekin, että hän voi tehdä siitä muunnelman ja hän voi julkaista tämän parannetun version omassa oppimateriaalivarannossaan ja olla julkaisematta sitä avoimella lisenssillä. Hän voi sanoa, että copyright Ville Oksanen, kiitos paljon, että Tarmo Toikkoselta tuli vähän kontribuutiota jonkun aineiston osalta, mutta tämä lopputulos on sitten suljettua, jolloin minulla ei olisi minkäännäköisiä käyttöoikeuksia siihen. Jotain käyttöoikeuksia, mitä nyt laki noin normaalisti saa. Muokattuun versioon. Niin, mutta siihen muokattuun versioon mulla ei sitten olisi oikeuksia vaikkapa lähteä sitä edelleen muokkaamaan eteenpäin, että tavallaan se vapaus siitä hävisi siitä aineistosta. Eli siinä on vähän niin kuin tällainen, siis jossain tilanteessa tämmöinen avoimuus voi olla ihan perusteltuakin, mutta etenkin semmoisessa aineistossa, jonka voi kuvitella paranevan ajan kanssa, eli kun sitä useat ihmiset kontribuoivat siihen panoksiaan ja se paranee ja kehittyy yhä paremmaksi kokonaisuudeksi, niin tässä on vähän se riski, että joku voisi lipsauttaa sitten omat parannuksensa niin kuin suljettuun lisenssiin ja sillä tavalla sitten muut ei enää voi niitä hyödyntää. Eli siinä mielessä tämä keskimmäinen sarake tässä olisi aika niin kuin hyvä kompromissi, että tämä ND estää muuntelut täysin ja tässä ilman mitään rajoituksia ne mun parantelut voi vähän niin kuin lipsahtaa suljettujen kirjan kansien väliin, niin tässä SS ne pysyy vapaina. Eli kun se lisenssi sanoo, että jos teet muunteluita ja julkistat tämän teoksen jossain, niin se pitää tällä samalla lisenssillä julkaista. Niin se niin kuin pitää huolen siitä, että kun se oppimateriaali paranee ajan kanssa, kun sitä ihmiset kehittää, niin ne kaikki parannetut versiot on myöskin koko ajan avoimella lisenssillä. Ja alkuperäinen tekijäkin pystyy näitä parannuksia sitten hyödyntämään omassa työssä täysipainoisesti. Eli opetuskäyttöön käytännössä lähtisin niin kuin juurikin valitsemaan näistä kahdesta keskimmäisestä lisenssistä, että kumpi näistä on se parempi, että nämä niin kuin muunteluiden osalta vastaan hankalineella. Että ne olisi ne relevantimmat. Lähinnähän niissä ero nyt on se, että onko se NC-ehto siellä vai ei. Ja siinä on nyt tosiaan vähän kaksi koulukuntaa, että joidenkin mielestä se NC on hyvä, se estää sen, että kirjakustantaja ei voi repästä netistä teidän tekemään laadukasta aineistoa tehdä sitä oppikirjaa. Toisaalta taas voisi argumentoida, että jos nyt oppikirjakustantaja haluaa tehdä kirjan verkossa olevasta aineistosta, niin hän joutuu siihen jonkin verran kuitenkin koskemaan taittaessaan sen sinne kirjaansa, jolloin tuo share alike -lisenssi edellyttää, että koko kirja pitää julkaista avoimella lisenssillä. Saa sitä edelleen myydä, mutta pitää myöskin tarjota halukkaille se niin kuin tavallaan se
lähdekoodi, eli se kirjan tavallaan taitto-ohjelmiston, taitto-ohjelman käyttämä tiedosto, jotta siitä voi tehdä sitten omia muunnelmiaan. Ja veikkaanpa, että useammat kirjakustantajat nähdessään tämän lisenssin, niin luultavasti ottaa sujuvasti puhelimen tai sähköpostin kauniseen käteen ja ottaa yhteyttä tähän aineiston tekijän kysyy, että no hei, hyvä aineisto, että minkäs näiden kustannussopimus, että laitetaan se aineisto tänne meidän oppikirjaan ja sitten sovitaan korvauksista ja näin. Eli väittäisin, että SA-ehto täällä niin kuin antaa riittävän suojan oppimateriaalin tuottajalle, että hänen aineistoaan ei niin kuin kaupallisesti väärinkäytetä. Ja se on parempi kuin tämä NC-ehto täällä, koska se NC-ehto todellakin blokkaa ulos sitten monet tämmöiset ihan mielekkäät opetustilanteet, joissa sitä aineistoa voisi muut opettajat haluta hyödyntää. Mutta kuten sanoin, siitä on kaksi eri koulukuntaa, että miten tämä menee. Että ehkä ei voi sanoa, että on ihan täysin tiettyä oikeaa ja väärää vaihtoehtoja. Eri tilanteisiin voi tosiaan nämä muutkin lisenssit tietyissä tapauksissa sopia paremmin. Esimerkiksi valokuvien julkaisussa voi tuollainen CC BY olla monessa tapaa niin kuin taata laajemman leviävyyden tämmöiselle kuvamateriaalille, kun sitä sitten voi vaikka oppikirjaankin nukuttaa ja laittaa ilman, että tarvii sen enempää ihmetellä. Ja juurikin jonkinnäköisissä ehkä taiteellisissa produktioissa niin voisi ajatella, että tämmöinen ND-ehto on ihan paikallaan, että pidetään huoli siitä, että se taiteellinen produktio, että sitä muut voi levittää, mutta sitä ei lähdetä muuntelemaan, että se on se taiteilijan oma viesti siinä, joka kulkee. Eli tyypillisesti juuri voisi kuvitella, että jonkun runon kohdalla niin tuo ND-ehto on aika luonteva, eli se, että runo kuitenkin on aika yksi kokonaisuus, ja sitä aletaan muuntelemaan, niin se aika nopeasti todennäköisesti alkaa tuntua aika pahalta tästä alkuperäisestä tekijästä. Todetaan nyt vielä, että täällä opettajan tekijänoikeusoppaassa sivulta 110 lähtien, niin täällä on nämä kaikki lisenssit käyty lävitse, jotka tässäkin nyt käytiin lävitse, ja siellä nyt myöskin käydään lävitse, että mitä siis saa tehdä ja myöskin, että minkä näköisiin aineistoihin nämä parhaiten soveltuu. Ja myöskin on sitten linkkejä ja esimerkkejä siitä, että minkä näköiset toimijat kutakin lisenssiä käyttää julkaisutoiminnassaan. Niin ne voi olla ihan hyödyllisiä kanssa vähän katsoa, että mitä sieltä löytyy. Mut tuossa nuo lisenssit sitten on, ja mä luulen, että seuraavaksi voisi Ville kertoa vähän sen sopimustilanteesta, eli tavallaan siinä, kun aika paljon opettajillekin välillä pyydetään ihan erikseen, että tuottakaapas oppimateriaalia, niin mitä se opettaja tai miksei ulkopuolinen sisällön tuottaja, oppimateriaalin tuottaja, niin jos he haluaisivatkin julkaista sen avoimella lisenssillä, niin mitä siinä olisi huomioita? Eli tosiaan laitoimme viime viikolla verkkosivulle opettajan tekijänoikeusoppaas.fiin alle kolme tällaista sopimusmallia, joista tässä on nyt ruutukaappaus, eli on erikseen olemassa mallisopimus, siinä tapauksessa kyse on työnantajan välistä suhteesta tai sitten niin freelance-toimittajalta. Ja sitten sen lisäksi siinä on vielä mukana tällainen lyhyempi versio niin opiskelijan tekemiä aineistoja varten. Ja näissä on kaikissa ideana se, että sovitaan selkeästi kirjallisesti jälkeenpäin todennettavasti, että millä oikeuksilla niin tietty materiaali on siirtynyt. Ja esimerkiksi jos puhutaan näistä oppilaitoksille tuotuista materiaaleista, että mitä esimerkiksi korvauksia maksetaan. Eli se, että tehdään joku materiaali Creative Commons-lisenssillä, ei toki tarkoita sitä, että se pitäisi aina tehdä ilmaiseksi. Eli tästä voidaan sopia ihan vapaasti esimerkiksi koulun kanssa, että tuotaan niin kuin kurssimateriaali Creative Commons-lisenssillä ja siitä sitten maksetaan tietty summa. Ja tietysti jos kysymys on freelance-toimijoista, niin tämä on käytännössä pääsääntökin, eli näissä tapauksissa niin useimmiten tämä freelance-toimija niin ei toki luonnollisesti tee täysin pyytämätön työtä, vaan tekee sen niin kuin tällaista toimeksiannosta, ja täällä on näiden kustannusten päättämistä on hyvä sopia kirjallisesti. Ja nämä sopimukset pohjautuvat tosiaan OPK:n valmis sopimuksiin,
joita on muokattu niin, että niissä on otettu huomioon, mitä tarvitaan Creative Commons-lisenssissä. Eli käytännössä on päästy lyhentämään aika paljon ylisöitä ja turhia ehtoja pois, koska Creative Commons-lisenssit itsessään sitten kattaa aika suuren osan näistä asioista, mitä näissä lisenssisopimuksissa oli sitten aikaisemmin. Ja mitä tulee tähän opiskelijan lisensointisopimukseen, niin tämä on myös jotain, mitä toivoisi näkevän enemmän. Eli kun koulussa oppilaat tai opiskelijat tekevät opintomateriaaleja, niin useimmissa tapauksissa ei mitään syytä, miksi näitä voisi ottaa tällaiseen avoimeen jakeluun. Ok. Tässä on vähän tällaisia kysymyksiä siitä, että voiko esimerkiksi yläasteikäinen oppilas antaa tehokkaasti suostumusta tai lukioikäinenkään vielä tällaiseen Creative Commons-lisensointiin. Mutta jos puhutaan tavanomaisesta oppimateriaalista, mitä nämä henkilöt tuottaa, tyyliin jotain kuvaamataidon piirustuksia tai ainekirjoituksia tai vastaavia, niin voidaan katsoa, että he ovat kykeneviä antamaan niin tällaiseen olosuhteisiin nähden riittäviä suostumuksia. Jos asiasta epäillään, niin tietysti voi pyytää myös erikseen sitten huoltajan suostumuksen, mutta ainakin oma näkemys olisi, että normaalisti henkilö kykenee jokseenkin antamaan suostumuksessa sen tasoisiin teoksiin, minkä hän kykenee ylipäätänsä tuottamaan. Joo, tuossa on pari niin kuin jännää niin kuin kulttuurista muutosta silloin, kun ruvetaan sopimaan tämmöisestä avoimesta sisällöntuotannosta. Yksi on tietysti se, minkä Villekin mainitsi, se, että aika iso osa näistä sopimuspykälistä häviää, tai siis niitä ei tarvita, koska se, että sovitaan, että aineisto julkaistaan CC-lisenssillä, niin se niin kuin korvaa nämä niin kuin muut pykälät, mistä tarvitsisi sen enempää sopia. Mutta tietysti tavallaan tämä tilanne, kun ehkä se niin lähtökohta yleensä on, että kun sovitaan, että okei, että teette meille jotain aineistoa ja tässä sopimus ja korvaus, niin käyttöoikeuksia on ainoastaan tällä oppilaitoksella, joka tämän työn tilaa, ja sitten tietenkin tällä tekijällä itsellään, mutta ei muilla. Kun taas se, että sovitaan siitä, että tehdään avoimella lisenssillä, tarkoittaa siis sitä, että oppilaitos, joka tästä työstä maksaa, ei siis saa, siis tämä oppilaitos saa ne oikeudet, mitä se CC-lisenssi sanoo, ei mitään muuta. Ja samat oikeudet saa koko muukin maailma. Siinä voi sitten joku silleen miettiä silleen niin kuin suomalaiskateellisesti, että miksi me nyt maksetaan siitä, että muutkin pääsee tähän aineistoon käsiksi. Mutta toisaalta sen voi niin kuin miettiä näinkin päin, että jos oppilaitoksella kerran on tarve tällaista aineistoa, tällainen aineisto saada aikaan, niin ja sitä ei ole olemassa, niin siitä sitten ilmeisesti joku on päättänyt, että sitä kannattaa maksaa. Ja se, että se avoin lisenssi antaa samat oikeudet muillekin, ei välttämättä, kun se ole tätä oppilaitokselta itseltään pois. Päinvastoin sehän mahdollistaa sen, että oppilaitos voi hyvinkin vapaammin niin kuin normaaleissa sopimuksissa niin kuin esimerkiksi jatkokehittää tätä aineistoa. Normaalisti sopimuksessa todetaan, että materiaalin korjaaminen, niin sen tekee tämä alkuperäinen tekijä, ja vasta jos hän kieltäytyy, niin sitten on niin mahdollisuus hakea joku muu tekemään sitä materiaalin päivitystä, mutta CC-lisenssi on aika selkeä, että kuka vaan voi sen lisenssin puitteissa sitä aineistoa muunnella. Ja se niin kuin mahdollistaa myöskin tämmöistä niin kuin, vähän niin kuin jouhevampaa yhteistyötä myöskin organisaatioiden ylitteen niin tulevaisuudessakin tämän aineiston suhteen. Nimenomaan tämä yhteensopivuus muiden aineistojen kanssa on ehkä tästä yksi tärkeimpiä seikkoja, eli voidaan olla varmoja siitä, että aineisto voidaan yhdistää sitten muihin olemassa oleviin verkosta löytyviin aineistoihin, kun se on tämä CC-lisensoitu, mitä ei voida tehdä sitten taas esimerkiksi kaupallisesti lisensoidusta materiaalista, että koska CC-ehdot ei mahdollista yleensä sitä, että se voitaisiin yhdistää sitten kaupallisesti lisensoituun materiaaliin. Kyllä. Ja toinen juttu. Muodostaisi aika iso. Joo, se on tärkeä toinen juttu. Tietenkin se ihan tämä, että jos ei ole huomattu siinä tämmöisessä perinteisessä sopparissa sanoa, että pitäisi olla oikeus laittaa nytkin avoimeen verkkopalveluun näitä aineistoja, niin eihän niitä sitten se oppilaitos saa sinne laittaa, kun taas tämä CC-lisenssi antaa hyvinkin laajasti käyttöoikeudet, että sitä aineistoa voi tarpeen tulla jonnekin avoimeen blogiin laittaa tai oppilaitoksen avointen oppimateriaalien varantoon tai mitä siinä nyt onkaan, ja ne voi esiintyä kaiken näköisissä videoiduissa luentotallenteissa ja näin päin pois. Eli se CC-lisensoitu aineisto on siinä mielessä mukavaa, että sillä voi tehdä hyvinkin paljon asioita, ilman että tarvitsee miettiä, että onko sitä muistettu luvat pyytää.
Eli noita kyllä suosittelemme käytettävän silloin kun tämmöisistä asioista materiaalituotannosta sovitaan. Eihän me sitten olla tämänkin webinaarin lopussa. Lisää tietoja opettajantekijänoikeus.fi. Ja ensi viikolla jatkuu seuraavat kaksi webinaaria. Pohditaan sitten yhteistuotantoa ja yhteistyötä, eli miten avoimesti lisensoitu materiaali mahdollistaa yhteiskehittelyn. Ja sitten ihan muu teema, eli katsellaan yksityisyyden suojaa, eli missä tilanteessa saa ihmisten ja opiskelijoiden opettajien kuvia ja nimiä ja muita tuolla verkossa julkaista, ja milloin ei saa. Siinä tämän viikon Antti, kiitoksia sekä samanaikaisesti että jälkikäteen paikalla oleville. Ja nähdään ensi viikolla. Ainakin mahdollista.